Täällä liikaa mennään ryöstämään. Tosi paljon inistä tossa. Inistä on. Kädet ylös! Tuli joku juntti. Hei! Kädet ylös! Kyllä se aika iso pystyt näyttää. Älä! Jätte kätte! Tässä... Onks sun seisokki? Tässä on kaveri, jolla on seisokki ja seisoi suoraan mun edessä. Nyt se veti pyssyä sillä. Kyllä se aika iso pyssyltä näyttää. Hei! Hei! Kädet ylös samaan ylös! Kyllä se aika pyssyltä näyttää. Nyt se väittää, että on ryö. On se ihan tosis. Mä oon ihan vitun tosissaan. Kädet ylös. Anna se! Nyt se käy päälle! Nyt se käy päälle! Onko hätäkeskus? Täällä on joku juntti, joka vei mun laukun.